Tehdään valvontailmoitus pienimuotoisen jätteen hyödyntämisestä maanrakennuksessa. Ensimmäisenä kirjaudutaan lupa.nettisivuille ja sinne pystyt kirjautumaan omilla nettipankkitunnuksillasi. Kirjautumisen jälkeen painat tee hakemus ja sen jälkeen pääsetkin valitsemaan paikkaa, minne haluat hakemuksen jättää. Jatka. Ja seuraavaksi valitaan ympäristöön vaikuttava toiminta. Ympäristösuojelulain mukaiset ilmoitukset. Ja viimeisenä valvontailmoitus pienimuotoisesta jätteen hyödyntämisestä maan rakentamisessa. Ja sieltä scrollataan sivu alas ja päästään tekemään hakemus. Hyvä, ensimmäisenä pääset kuvailemaan asiaa. Täytä tarvittavat kohdat huolella. Jatketaan seuraavaan osioon. Seuraavassa osiossa pääset täyttämään osapuolien tietoja. Jatketaan seuraavaan osioon ja viimeisenä tarvittavat liitteet. Ja tämän jälkeen jätä hakemus.